kaikille, tervetuloa tänne Expo-messuille. Minä olen Mikko Mäkipää ja tulin puhumaan pitkän matkan pyöräilystä. Aiheena mitä missä kannattiko, pitkän matkan pyöräilijän arkea, minkälaisia tilanteita matkalla saattaa tulla vastaan. Käyn läpi 3 tämmöistä laajempaa kokonaisuutta, millaista oli, mitä tapahtui, miten meni. Aloitetaan kuitenkin jälleen kerran aiheen esittelystä, eli puhutaan vähän, että mitä se pitkän matkan pyöräily tarkalleen ottaen oli. Sitä pitkään voi pyöräillä niin kovin monella tavalla. Tässä tapauksessa keskeistä on se, että se on omatoimista, omalla voimalla tehtyä, ilman ulkopuolista apua. Matkan kesto ei ole kovinkaan tärkeä, kuinka pitkä se on, kuinka pitkään se kestää. Sanon, että on 3 pituisia pyörälenkkejä, normaaleita, pitkiä ja erittäin pitkiä. Pitkät lenkit poikkeavat normaaleista sillä tavalla, että pakkaan mukaan myös vaaranajovälineet, ja erittäin pitkät sillä tavalla, että pakkaan mukaan myös kynsisakset. Eli se periaatteessa mikään ei muutu siinä alkuvaiheessa. Sen jälkeen kun on herännyt 1 kerran, jatkanut matkaa, se on suunnilleen samanlaista kuin herää 4. kerran, 14. kerran, 24. kerran. Se on hyvin pitkälti saman toistoa siinä vaiheessa. Ja tämä omatoimisuus siis käytännössä tarkoittaa sitä, että saatte käyttää hotelleja, kahviloita ynnä muuta sellaista matkan varrella, mutta mitään sellaista, mikä on järjestetty vain sinua varten matkalle, niin sen käyttö on kielletty. Eli kaveri ei saa tulla avuksi, ei saa tulla mitään tämmöistä huoltoautoa tai muuta tällaista. Eli kaikki mitä matkan aikana tapahtuu pitkän matkan pyöräilyissä on kuin kuka tahansa teistä lähtisi ulos ajamaan, niin kaikki siellä matkan aikana on samanlaista. Brevet-pyöräily on hyvä tämmöinen sisäänheitto erilaiseen pitkän matkan pyöräilyyn. Siinä oppii minkälaista on ajaa omatoimisesti. Brevet-pyöräilyssä matkat on 200–1200 kilometriä ja ajetaan tietyssä aikarajassa kelloa vastaan, ei muita ajajia vastaan. Eli tavoitteena on päästä ajoissa perille. Keskinopeus silloin on esimerkiksi 600 kilometriä brevetillä, niin 15 kilometriä tunnissa, eli 40 tuntia aikaa ajaa 600 kilometriä, muuten se on ihan sinusta kiinni, miten se teet. Ja Transcontinental Race vastaavat hyvin pitkän matkan, tai siitä vähän pidemmän matkan ja täysin omatoimisesti ajettavat, eli breveteillä on kontrolli, josta saa ruokaa ja voi majoittua ja niin edelleen, noin 100 kilometrin välein, mutta sitten taas Transcontinentalissa ja vastaavissa, niin ihan kaikki majoitus mukaan lukien täytyy itse järjestää. Puhuin viime vuonna täällä messuilla pyörän pakkaamisesta matkaa varten, eli jos haluaa katsoa, niin YouTubesta löytyy pidempi juttu sitten siitä, että mitä tuonne matkalle kannattaa esimerkiksi pakata mukaan. Kun aika satulassa pitenee, niin siellä alkaa tapahtua enemmän asioita. Jos katsotaan nyt esimerkiksi Transcontinentalia, siinä 300 ihmistä ajaa noin 4000 kilometriä omatoimisesti pitkin vieraita teitä, eli ajosuorite on kutakuinkin 1 000 000 kilometriä. Siinä ehtii sattua ja tapahtua jo kaikenlaista. Vaikkei itse osallistuisi Transcontinentaliin, niin se toimii oikein hyvänä pyöräilykouluna, eli näkee mitä tarvitsee tehdä pyöräillessä, oppii uutta. Tietysti parhaiten oppii sillä tavalla, kun on itse tekemässä perinteisesti, mutta jos on itse tekemässä ja oppii virheistään, niin yhtä hyvin voi olla vielä fiksumpi olla kotona ja katsoa muiden virheitä ja oppia niistä. Eli Transcontinentalia kannattaa seurata, vaikkei sen itse osallistuisikaan. Siinä näkee käytännössä, mitä on, kun omatoimisesti lähdetään ajamaan ympäri, tässä tapauksessa Eurooppaa. Sinne osallistuu ihan tavallisia ihmisiä tavallisilla polkupyörillä. Siinä ei ole mitään tällaista. Kaikki ovat normaaleja kaupassa saatavia välineitä, kaikki suunnittelevat itse reittinsä. Kaikki siellä matkan aikana toteutetaan ihan itse, eli kaikki on kuin juuri te olisitte juuri lähteneet sinne ulos pyöräilemään. Siellä tapahtuu siis satunnaisia asioita, siellä tapahtuu yleisiä asioita. On hyvin yleistä, että esimerkiksi auto ajaa ohitse. On vähän harvinaisempaa, että sattuu näkemään karhun. Näin ensimmäistä kertaa elämässäni luonnonvaraisen karhun viime kesänä Albaniassa. Ajan paikassa, jossa nyt karhuja on, eli on täysin mahdollista nähdä karhu tiellä. Se tuli tuosta kyllä myöhemmin vielä tiellekin.
mutta se on huomattavasti harvinaisempaa kuin vaikka sieltä auto ajaa ohi. Eli kaikenlaisia asioita sattuu ja se on täysin normaalia. Lähdetään katsomaan vähän tarkemmin ensimmäistä näistä 3 tilanteesta, jotka tarkemmin esittelen. Tässä on vuoden 2015 Transcontinental Race. Reitti oli silloin Geroldsbergenistä Belgiasta Istanbuliin. Eli viimeinen kontrolli oli Mont-Lobsen vuori. Näkyy tuossa punaisella kartalla tällä hetkellä. Ja siitä sitten piti jatkaa matkaa kohti Istanbulia. Siitä jatkaessa oli käytännössä 2 vaihtoehtoa, eli kun Mont-Lobsenilta lähdettiin, tuo vasemmassa alakulmassa oleva punainen piste Podgoricaan, Montenegron pääkaupunkiin. Siitä pohjoiseen menee tie, josta pääsee Serbian tai Kosovon kautta Bulgariaan ja sieltä Turkkiin, tai sitten etelään, josta pääsee Albanian ja Kreikan kautta kohti Turkkia. Olin vuotta aikaisemmin ajanut tuon eteläisemmän reitin. Siinä ei sinänsä ollut mitään vikaa. Se oli ihan mukava reitti. Reittiä suunnitellessani päätin tuohon pohjoisempaan reittiin päädyin, eli siinä oli kapea kanjoni, hyvin kapea tie ja oikeastaan ainoa ränni, joka Montenegrosta menee kohti pohjoista. Eli se tulisi olemaan hyvin ruuhkainen reitti. Tuolla etelän puolella oli vähän rauhallisempaa, mutta tuo pohjoiseen menevä reitti, niin siinä olisi todennäköisesti huonompi tie ja vähän enemmän ruuhkaa. No, mitä sitten kävi? Lähdin aamulla hotellista noin aamu 2 aikaan sieltä Clusinan läheltä Montenegrosta, eli tuolta Pallukan kohdalta. Siitä jatkoin kohti Mont-Lobsenia. Siellä oli mukavia maisemia, rauhallisia teitä. Ajelin siellä, olin suurin piirtein puolen päivän aikaan Mont-Lobsenilla. Siellä oli muitakin ajajia silloin paikalla, koska Transcontinental on kyseessä ja kontrollipaikka kohdalla. Pääsin siitä sitten sinne Podgoricaan suunnilleen 5 aikaan iltapäivällä. Ajattelin, että nyt tulee se ruuhkainen vaihe, eli siinä meni jonkun verran autoja edes takaisin siinä tiellä ja ajattelin, että mä pidän tässä kohtaa pidemmän tauon. Menin hotelliin, kävin syömässä, pyysin käydä suihkussa, sain käydä suihkussa samalla siinä. Latailin akkuja, pesin ajovaatteet, odottelin siinä semmonen 4 tuntia suurin piirtein yhteensä ja lähdin sitten ajamaan. Ajattelin, että yöaikaan tuolla tiellä on vähän rauhallisempaa. Siinä kun lähdin ajamaan sinne kohti pohjoista, niin selvisi, että tämä kyseinen tie on kyllä niin kuin, ruuhkainen vain yöaikaan, eli siellä on raskas liikenne kielletty kello 9 asti illalla. Eli ensimmäinen tunti oli ihan mukavaa ajelua. Sen jälkeen ajoin kaksisuuntaisessa rekka- ja bussiliikenteessä noin 70 kilometrin ajan. Minulla ei tullut siinä mitään hidasteita matkalla, mutta toinen osallistuja oli muun muassa joutunut pysähtymään, koska yhdessä tunnelissa paloi bussi. Hän oli palaneen käydyn jäljellä silloin, kun minä siitä ajoin ohitse. Siinä vähän myöhemmin liikenne taas laantui, alkoi tulla lähemmäs keskiyötä ja tämä ruuhka, joka kello 21 oli lähtenyt liikkeelle ja minusta ohitse. Jatkoin matkaa, olin aamutuimaan Kosovon puolella, yksi hienoimpia laskuja mitä on, ja siitä tonne Kosovon Pejaan menin siellä hotelliin ja nukkumaan. Niin tästä piti sitten oppia jotain. No ensinnäkin se, että joskus on ruuhkaa, joskus ei ole ruuhkaa, joskus sataa, joskus ei sata. Sateen sattuessa sateessa, ruuhkan sattuessa ruuhkassa. Eli kun kotona suunnittelee reittiä 4000 kilometriä Euroopan halki, niin on aika toivotonta tietää ihan jokaisen tien jokaista sääntöä. Tämmöisiä yleisiä päätelmiä voi tehdä vähän tien koosta ja sijainnista ja niin edelleen, mutta ihan kaikkea ei voi tietää ja niin se vaan on. Eli suunnitellaan reitti parhaan tiedon mukaan, mitä saatavilla on, ja sen jälkeen jatketaan siitä edelleen parhaan tiedon varassa, mitä saatavilla on. Ja joskus se onnistuu ja joskus se ei onnistu, mutta eteenpäin pääsee molemmissa tapauksissa. Lähdetään toiseen tilanteeseen. Tällä kertaa tämmöinen Silk Road Mountain Race, 1700 kilometrin pyörätyöntelytapahtuma tuolla Kirgisiassa. Siellä olin tuossa viime elokuussa ja katsotaan siitä tarkemmin tuollaista
osuutta kohti viimeistä kontrollia. Siinä oli määrätty reitti, että reitistä ei tarvinnut olla huolissaan. Tuolla Ylängöltä lähdettiin vuori alas. Minulla oli tämmöinen perässä hiihtäjän etu, koska en ollut läheskään tapahtuman ensimmäinen ajaja, niin olin ehtinyt jo kuulla edellä ajaneiden kommentteja. Siellä on suota, siellä on alamäki, jossa on lähinnä päänkokoisia kiviä. Tällaisia hyvin vaihtelevan kuntoisia olosuhteita, niin tiesin vähän mitä odottaa. Peräsin siellä aamulla noin 3 kilometrissä tuolla keskellä erämaata. Lähdin jatkamaan tietä eteenpäin. Saapuin sinne ensimmäiselle vuorelle. Se oli lähinnä tunkkaa, vaikka vuorollahan siinä oltiin koko aika, mutta ensimmäiseen jyrkempään ylämäkeen, mikä sinä päivänä tuli. Se oli lähinnä pyörän työntämistä tuommoisessa kivikossa. Siellä oli tullut pikkusen lunta taivaalta. Se on elokuussa normaalia tuolla noin 4 kilometrin korkeudessa. Sitten toi maa oli vähän päässyt vettymään. Se maa päätti tulla minun pyörääni mukaan. Eli pyörä keräsi aika tehokkaasti mutaa siitä tienpinnasta. Sitä mutaa kertyi käytännössä kaikkialle pyörään. Pyörää oli välillä helpompi kantaa kuin työntää, koska se oli kevyempää, koska kaikki paikat olivat niin jumissa. Tuosta voi tuolta etujaudun paikkalta katsoa, mitä siellä tapahtuu, kun siellä on kilon mutaa vanteen ja jaurupalan välissä. No, ei mitään. Tiesin, että kohta on tulossa suo. Siellä todennäköisesti on vettä ja pystyy vähän pesemään pyörää. No, pesin siinä sitten pääosiltaan tuossa joen ylityksen yhteydessä sitten, mitä mutaa pyörässä oli. Lähdin jatkamaan matkaa. Siinä kohtaa meni tuosta satulan laukusta katkesi yksi kiinnityshihna. Korjasin sen nippusiteellä. Jatkoin siitä sitten hiljalleen matkaa. Alkoi tulla se tasankoosuus ennen alamäkeä. Siinä alkoi sataa lunta. Sitten noin 10 minuuttia myöhemmin satoi aika paljon lunta. Sen jälkeen oli aurinko laskemassa, joten tommoinen yhdistelmä lumisadetta ja tietä, josta ei tiedä mitä siellä on, ja sitten pimeyttä alkoi siinä sitten vähitellen tulla. Sitten oli se puron ylitys alaspäin, ja siitä lähti mäki alaspäin. Tässä olivat nämä kuuluisat päänkokoiset kivet tiellä, eli suunnilleen ensimmäinen 1,5 tuntia oli lähinnä pyörän työntöä tuollaisissa olosuhteissa. Siinä oli siis tie on tässä suoraan edessä, niin kuin näette. Ja sitten kun oli lumirajan alapuolella, keittelin siinä nuudeleita. Ensimmäinen päivän kunnon ruokatauko. Jatkoin siitä sitten matkaa. Vähän myöhemmin säädin jaurupalat. Kiristin siitä jauruvaijaria ja katsoin vähän missä kunnossa jaurupalat on. Mulla ei ikinä ole varajaurupaloja ollut millään matkalla mukana. Jaurupalat on käytännössä ikuisia, ne kestää semmoisen 20 000 kilometriä tai yhden iltapäivän Kirgisiassa. Niistä oli noin 2/3 hioutunut pois siinä pyörää työntäessä. Ja käytännössä hiekkapaperilla olisi vetänyt jaarupaloja, kun sitä pyörää työnsi noissa olosuhteissa. Ihan vastaavaa mutaan en ole missään muualla törmännyt. En tiedä miten sitä juuri tuolla on, mutta tuntui, että koko maa oli sen peitossa. Eli se ei ollut pelkästään tiellä, vaan myös maan päällä. Maan päällä pyörää työntäessä oli sama juttu. Jatkoin siitä matkaa. Olin aamu 5 aikaan suurin piirtein siellä kontrollilla. 130 kilometriä, vähän yli 21 tuntia, keskinopeus 6 kilometriä tunnissa. Eli siinä oli semmoinen sangen raskas päivä. Sitten kun siellä pesin pyörää vielä tarkemmin aamulla ja huolsin varusteita, niin huomasin, että kenkä oli tullut pohjasta läpi. Kävin ostamassa semmoiset 7 euron tennarit sitten patikointia varten ja enää pyöräillessä, tai niin kuin ajaessa sitten käytin pyöräilykenkiä. Siinä oli onneksi kauppa kyseisessä kylässä. Ja tästä piti sitten taas oppia jotain. No ainakin se, että on tosi paljon mukavampaa tutustua siihen pyörän tekniikkaan kotona. Katsoa miten jaurupalat toimii, katsoa miten teidän laukut on kiinnitetty. Katsoa vähän, että mitä kaikkea siinä pyörässä on, jos jossain on jotain vikaa, niin mistä se johtuu. Kaikki tällaiset asiat. Jos mun olisi tarvinnut tuolla pyörää alas lumisateessa työntäessä jännittää, miten mun pyörä toimii, miten mun valot toimii, miten mun navigaattori toimii, niin se olisi ollut huomattavasti stressaavampaa. Jos olisi täytynyt niinku yhtään miettiä, että mitä tästä tulee niinku pyörän osalta, niin olisi jännittänyt huomattavasti enemmän, koska siellä oli muutenkin ihan tarpeeksi mietittävää tuollaisissa oloissa ajaessa. Eli
samaan tapaan kuin Transcontinentalissa näette, että ihmisiltä hajoaa pyöriä siellä ja tulee mitä kummallisimpia ongelmia, niin se on edelleen 1 000 000 kilometriä pyörällä omin toimin, itse huolettuna, itse säädettynä, todennäköisesti itse valittuna osat, niin siellä sattuu kaikenlaista ja mitä enemmän se ajaja itse tietää siitä, miten tämän kanssa toimitaan, niin sen paremmin. Lähdetään tähän viimeiseen osuuteen, eli katsotaan, että miten majoitutaan. Sitä kysytään niin usein, että päätin ottaa sen ihan omaksi kohdakseen, eli käyn nyt läpi koko viime vuoden Transcontinental Racen, jokaisen majoituksen, mikä se oli, miten sinne päädyttiin. Eli reitti oli taas Geraardsbergenistä lähtö Belgiasta, Wielerhöhe vuori tuolla Itävallan länsiosissa ensimmäisenä kontrollina. Toisena kontrollilla Wörsig Pass Sloveniassa lähellä Italian rajaa. Sitten pohjoiseen Karasnoce Pass tuolla Puolan ja Tšekin rajalla. Siitä etelään tuonne Jelasnikalle Sarajevon vanha alppihiihtokeskus, se missä Matti Nykänen voitti aikanaan olympiakultaa. Ja siitä alas Meteoraan Kreikkaan, jossa oli maali. Eli lähtö oli perjantaina illalla tuolta Geraardsbergenistä kello 22. Ensimmäinen majoitus Savernessa koulun pihalla olevalla bussipysäkillä, eli suunnilleen vuorokäyden ja 400 kilometrin jälkeen siitä seuraavaksi päiväksi kohti Sveitsiä. Sveitsissä Aussa kirkon pihalla, siellä oli silloin Sveitsin kansallispäivä, eli kaikkialla oli paljon ihmisiä, tuolla oli rauhallinen paikka. Siitä sitten ensimmäisen kontrollin kautta, Wielerhöhen kautta niin ensimmäiseen sisäruokintaan, tuommoinen majatalo siinä Itävallassa lähellä Innsbruckia, siellä ensimmäiset kunnon yöunet sillä tavalla, että sai myös samalla niinku, sai niinku sängyn ja pestä vaatteensa ja ladata navigaattorit ja muut tämmöiset niinku taas nollata kunnolla. Seuraavaksi siellä Alpeilla, eli kohtalaisen hidasta etenemistä pari päivää. Siinä oli sitten 290 kilsaa tuonne Tjusenporteen, eli tuommoinen pyöräilijäparatiisi. Siellä on oikein hyvät palvelut, tuolla on niinku pyörähuoltotyökalut ja pumput ja löytyy suihkua ja vessaa ja tällaista ympäri vuorokauden auki. Ja sitten tuolla itse hotellissa, niin, tai majatalossa, se on vanha rautatieasema, niin siellä on oikein hyvä ravintola, jossa saa syödä aamulla aamiaista. Siitä sitten toisen kontrollin kautta kohti taas Itävaltaa uudestaan. Siellä Langenfurtin lähellä bussipysäkillä unet. Siitä sitten Itävallan halki ja seuraavaksi oltiin sitten lähellä Tšekin rajaa. Siellä oli taas rauhallista nukkumisseuraa hautausmaan vieressä. Siitä jatkoin Tšekkiin. Se oli tosi kuuma päivä, joten päätin aika hyvissä ajoin, että menen nukkumaan heti kun löytyy joku paikka siinä iltapäivällä. Eli sieltä löytyi pieni majatalo, jossa sitten nukuin päivän ja lähdin siinä puolen yön aikoihin jatkamaan taas, kun oli vähän viileämpää. Siitä Puolassa nopeasti kääntymässä siellä Karasnoce Passissa ja sieltä sitten lähellä kontrollia löytyi tommonen taas maatilamajoituspaikka. Siitä sitten etelään oli taas vähän tasaisempaa pitkän aikaa, Itävaltaa, Unkaria, Kroatiaa. Siinä oli Itävallassa noin 45 minuuttia nokoset bussipysäkillä. Siitä Unkarin puolelle oli taas tuskaisen kuuma päivä, mutta ihan välittömässä läheisyydessä ei ollut mitään majoituspaikkoja tai hotelleita siinä vaiheessa, niin menin vähän vaan metsän puolelle ja nukkumaan. Oli tuskaisen kuumaa, eli nukkumisesta ei oikein tullut mitään. Siinä vaiheessa kun ampiainen pisti sisäreiteen, niin päätin, että nyt mä lähden jatkamaan matkaa. Sitten noin 70 kilometriä sen jälkeen niin päädyin sitten majataloon, jossa oli, niin se oli lähinnä ravintola, mutta siinä oli myös sitten majoitusta tarjolla, niin nukuin siinä sitten noin aamu viiteen asti ja lähdin sitten hyvin epätyypilliseen päivään, eli herään aamu 5 hotellissa, ajan 300 kilometriä ja menen illalla uudestaan nukkumaan Banja Lukassa, Bosniassa. Siellä taas kunnon yöunet, vaatteiden pesu ynnä muut sellaiset, akkujen lataus,
Siitä taas epätyypillinen päivä, 220 kilometriä aamulla hotellissa herätys. Ajan Bielasnikaan, käyn tuolla vuoren huipulla. Alppikeskus tai hotelli oli tässä vieressä ja tuolla on se Bielasnikan rinteet kuvassa. Eli kävin tuolla ylhäällä, tulin takas alas, menin nukkumaan hotelliaamiainen, jatkoin matkaa. Sitten selvästi pidempi siivu. Eli siitä Sarajevosta jatkaessa niin tuonne Ohridiin Makedoniaan. Ja siellä Makedoniassa sitten taas kunnon yöunet ja sitten siitä oli noin 290 kilometriä Meteoraan Kreikkaan. Ja olin siellä sitten noin 15 vuorokautta startin jälkeen. Ja niin tästäkin piti oppia jotain tästä matkasta, niin sanotaan vaikka se, että en ollut miettinyt yhtään majoitusta matkan aikana, en ollut miettinyt yhtään ruokailua matkan aikana, en ollut miettinyt mitään muuta kuin itse reitin. Eli edelleen kaikki toimii. Jos te liikutte Keski-Euroopassa, niin se on semmoinen harpilla 10 kilometriä ja sieltä löytyy joku paikka, mistä saa ruokaa ja mistä voi majoittua ja niin edelleen. Pohjois-Suomessa on vähän pidemmät etäisyydet majoitusten osalta, mutta jonkun paikan halutessaan löytää aina tuolla alueella. Niitä ei tarvitse sen kummemmin miettiä. Ruokaa saa sen verran usein, että lähinnä yöajaksi täytyy miettiä, jos ajaa yön yli, niin ottaa pikkusen enemmän reppua ruokaa. Itä-Euroopassa huoltoasemat on usein 24 tuntia vuorokaudessa auki, pienemmätkin paikat. Sieltä saa ruokaa milloin haluaa, ei tarvitse stressata niistä. Et esimerkiksi tähän tapaan voi edetä semmoista noin 270 kilometrin päivämatkaa noin 2 viikon ajan. Ja niin, sitten mitä meidän tästä yleisesti ottaen pitäisi oppia? No, mulle ei koskaan ole tapahtunut mitään kovin jännää, niin mä en oikein tiedä, että tämä oli ehkä nyt jännintä, mitä mä tässä kohtaa osasin teille kertoa.